Huomenta. Kello on 4.30, niin lähdetään Romaniaan. taksi on tilattu hakemaan vähän 5 jälkeen. Joo, käydään pelailemaan. Puhutaan myöhemmin lisää vähän lagaa vielä. Okay, Google, turn the lights on. Okay, Google, change the color of the lights to white. Se on ainakin toi. Ai niin, niitä protskupatukat. Ai niin, jotain leipää, mitä eilen Anni osti. Kävi synttärivalmisteluissa. Joo, vedetään nyt vähän mättöä, koska ruokailu. Mä en tiedä, mitä me kerätään syömään ennen peliä ja sitten on reissun jälkeen. Mitä mulla on aikaa? No mä oon kyllä tilannut sun mielestä 5.12, että ei mun kyllä vielä ole niinku pakko. Ilman edusaika 5.17 asti. Ok. Nopea ruokaa sitten naamariin. Toinen matkalla. Nää matkalla. Joo, no toi on taksipihas, niin mennään siihen ja jatkan myöhemmin höpöttelyä. Joo. Eli miksi Romania, niin meillä siis futismatsi. Ja niille, ketkä ei tiennyt vielä, niin pelataan tämmössä Euroopan turnauksessa. UEFA:n alaisessa Phoenix Trophyssa, mihin kutsutaan kulttuurillisesti tai yhteisöllisesti merkittäviä jengejä. Ja Killaan eka suomalainen jengi, mikä on sinne kutsuttu. Eli meillä on tsekkiläiset ja romanialaiset jengiä vastaan koti- ja vierasmatsi. Tänään matsi Romaniassa. Meillä on pirusti meidän joukkueen mittakaavalla tähtipelaajia pois, joten saa nähdä mitä tästä tulee. Mulla on myös reidessä joku ihme vamma. Mulla on pelko. Et kun meillä on ensi viikolla Tammelas-peli, mikä on mulle ehkä niinku isoin peli näistä kaikista, niin mun pitää vähän koittaa miltä se tuntuu, koska mä en aio rikkoa sitä ennen Tammelaa. Mulla on vähän pieni pelko, että jos mä nyt revin tänään, niin se menee rikki, joten katsotaan mikä on oma kapelikunta, mutta joo, mennään portille ja tälleen. Oli kyllä mukava neiti tuossa check-inissä, kun kysyi, että haluuks mä exit-paikan, että sä näet pituuden puolesta voisi sopii, niin saatiin vissi exit-paikka. Ja Romanian ei lennä suoraan, niin joudutaan pysähtyä Amsterdamin kautta, eli vissi joku 7 tuntia yli lentämistä ja sit suoraan melkein peliä, en tiedä missä kohtaa syödään, mutta mietitään sitä sitten myöhemmin. Kuvasin leviltä kansella, käytiin rinnassa. Kansellattiinko mut just? Aloitti kuvan myöhässä. Niin sit mitä h*** tuo kamera. Hei, se et teillä on kovempi budjetti, niin ei tarvi haukkua muiden pienempi budjetti. No, ei, mä tarvita sitä, vaan että mä en tiedä, että noita valmistetaan vielä. Niin, no toi on just sama v*** edelleen. Ei tohon vois sanoa oikein mitään. Eikö toi kuva MP2-filmiä? 3 tunnin video on 200 kilota vuodessa. Ok. Saavuttu Bukaresti. Chilli. Romania. Näyttää lämpimältä. Siis kelaa, mä olin silleen juuri, että otti tänne se talvitakin messi. Mä olin silleen, että onko täällä oikeesti 25 astetta lämmin? Tää on ihan loistava juttu. Nyt meillä on mitäs vähän alle puolitoista tuntia peliä, nyt me tultiin lentokentälle. Että oho, täällähän ruuhkaa. Mikä meidän kriitti tää nyt? Raaperannista meidän kriitti. Oi, aika paska pointin. Onko? Se oli tuolta takaa, että se oli jotain matkapahavointia, se oli ihan silleen kalpeen näköinen. Joo. Vissiin se oli parempaa suuntaan mennyt tossa loppulennossa, kun se oli sanonta. Meillä on pieni kriisi nyt pelaajisten kanssa. Vähäinen reissu tippu, kolme veikkausliigapelaajaa pois. Ja sit mä olin silleen, että onneksi meillä on Turre vielä. Nyt Turrella vähän pahoinvointia ja meikälläkin on reisi irti. Joo. Ja Joona on oksennustauti. Joo. Meillä on 3 vaihtopelaajaa. Mutta isot minuutit tulos tänään. Kissakin voisi vetää 90 minuuttia.
tänään on pakko kehua. 90 minuuttia. Varaa ei kuulu muuten meikä sanaa varaa, että on tulo. Ei ole varaa oikein tulla kentällä pois, kun on. Itse en pysty todennäköisesti juoksemaan, mutta mä oon ollut semmonen Wingmani. Kyllä jos sieltä tulee niinku takavistoon syötty, niin kyllä mä oikealle alalla lauva. Tänään on pakko pelata. Mut sit pakko pysyä hengissä tuolla tammella siskus. Mut Miku. Mitä? Äi oli reeneissä ihan primessa. Yhden syötön verran. No, yes. Oikeesti. Ei, sä vähättelet itse. Niin. Älä vähättele. En vähättele. Iso. Iso mies. Mm. Oot sä aika iso. Oi vitsi. Mut siis oikeesti. Siis jos mä kuvaan niinku suoraan mun naaman tasolta, niin mä kuvaan sua tähän. Sit mun pitää nostaa käsi tälle ylös, kun kuvaan sua. Onneks tässä on tää? Kato. Aika kätsy. Joo. Suoraan lentokentältä kentälle. Kentältä kentälle. Katsotaan mitä tästä tulee. Mitä peikkaat ihan kaverin puolesta, että onko Turre ja Egen bagit tullut? Tunnin vaihto, että periaatteessa pitäisi, mutta Schipolin kenttä on vähän messi. Veikkaa, että ei ole tullut. Mä haluan uskoa, että ne on tullut. Tässä on mennyt, toisaalta tässä on mennyt niin paljon nyt silleen pelaajista muutenkin pieleen, että jos toikin vielä menisi pieleen, niin sitten olisi kyllä koeteltu liikaa. Eli sanotaan, että jos niille ei ole kamoja, niin sitten meillä on enää yksi vaihtopelaaja. Miku toppariksi. Mä haluan, joo. Onko sä toppari vai vasen laitopakki? Mä oon maalis. Mä oon aika hyvä siitä. Hei, pituudesta hyötyy. Alatolppi. Turre ja Egen kamat piti laittaa ruumaan ja ruumalaukut ei oo tullut perille. Ja tossa meni luukut kiinni, eli kahdella tärkeillä pelaajalla ei oo pelikamoja eikä nappiksiin. Ja peli alkaa vähän tunnin päästä. Kiitos Amsterdamin tai Bukarestin lentokenttä. Eikö sä anna kuvat tolleen alhaalta ylös? Ah, sori. Mä oon koittanut välillä parantaa. Joo. Mutta ehkä... Ei mun mitään muut ollut. Se hyvä, sä tuli tätä kommentoimaan tälleen livenä. No joo. Hyvä. Mä koitan opetella. Ja vie suoraan sinne alas takas. Ei vitsi. Noniin. No onneksi on laaja repertuaari. Onneksi on vaihtopelaaja. Joo. Onneksi ei mitään hätää. Kello on vasta kaksi. Miku toppari. Jasoni toppari. Vasen laitopakki. Jason vaihdosta sisään, sit kun mulla menee reisiä kalli minuutilla. Perutaan peli ja mennään jonnekin. Mihin sä lähtisit? Varmaan Bukarestin keskustaa. Johonkin jokirantaa. Jokirantaa? Mitäköhän tässä nyt tapahtuu? Leimi tonne Lost and Foundiin. Niin, no, ei ne kamat varmaan silti perille tule. Testataan vielä tuota taktiikkaa. Pojat kattoo vähän lähempänä. Katsotaan eri paikat. Jos tästä kulmasta näkyisikin. Ei tästäkään. Ei näy tuollakaan. No. Mä voin antaa mun nappikset valmiiksi pois. Vielä puhuttiin, että Damien lentokenttä on niin sekaisin, että sinne ei kannata ottaa ruumaan kamaa. Ja sitten Suomessa noiden käskettiin laittaa kamat ruumaan ja nyt ei ole sit kamoja. Mut onneksi meillä on uusi vahvistus, Niko nousi aina, niin ei meillä hätää. Joutuu pelaamaan monta paikkaa tänään, jos... meillä on joku 8 kentällä. Otetaan 7-7 peli. Niin. Juu, selvitellään. Puoli tuntia myöhemmin. Puolen tunnin päästä pitäisi alkaa peli, mutta täältä ajat yli lentokentältä varmaan puoli tuntia sinne kentälle ja ei ole vieläkään saatu hoidettua laukkuasioita. Ja ei sitä peliä varmaan peruta, mun puolesta voitaisiin peru, koska toi mun reisi ei tunnu hyvältä. Ja jos mä vähän kirevin, niin se menee pahemmaksi. Mä en todellakaan halua missä ottaa ensi viikon Tampereen peliä, eli en tiedä. Mä en oikein tajua, mistä toi on mennyt, mutta kai se jotenkin 7000 kilokalori haaste, niin se laittoi jalat niin jumiin ja sitten tehnyt jonkun vähän väärän liikkeen jossain. Ensi viikolla haluaisi pelata Tampereella, niin tää on vähän huono juttu nyt, tää peli. Mut kun ei oo pelaajia, niin vähän tarvii varmaan käydä potkimassa. Kohtellaan mitä sinne tapahtuu, eikä ja Turja tarvisi nappikset ainakin. Ja vaan rukoilen, että toi reisiä menisi pahemmaksi. Tammella sen viikolla se olisi mun elmapeli. Ja uran aika mennyt niin monta kertaa noi reidet, niin mä tunnistan ne, että mikä niissä on. Että se ei ole mikään jumi, vaan siellä on joku pikku repeämän poikainen. Roope hoitaa asioita. Katsotaan kuin käy. Kuski lähti vielä Mäke ja Turre urheilukaupoille ostaa nappiksi ja me lähdetään kentälle.
peli pitäisi alkaa vartin päästä, mutta ei se kyllä ole. Onneksi on lämmin. Ai ai ai, mitä tunnelmaa! Mutta aurinko paistaa, niin voisi mennä huonomminkin. On meillä melkein kentällä, niin kuitenkin laittaa inä. Pelin alkuun miinus 11 minuuttia. Saa nähdä mikä on tilanne, kun ollaan kentällä. Paljon vastustaja johtaa, mutta... Kelakas on 0-0. Mulla on silleen kulma. Niillä on just kulma siinä. Eikä se ole siis. Usku yli. Sai yhden pilkun. Toivotaan tekee Turja saa hyvät kengät, niin... Joo. Suomi turisti. Aito Suomi turisti. Nyt on aito Suomi turisti. Turja vaihtaa sen läppinimi. Suomi turisti. Ui, nyt on stadikka. Suomi turisti. Meilläkin on treeni täynnä. Mm. Meillä niinku just totuttu jo. Oi vitsi, jo äkkiä vessaa vaan tästä. Joo, ei mitään. Tässä ovi lukkoon jo, nähdään illalla. 15 ei olla paskahätä, niin kiva mennä siihen sit jonoon. Muistaa nauttia. Miten moni vitostivari henki pelaa ulkomailla? Niin. No niin. Ai joo. Pelataanko me tässä? 5-5 tässä. Pelataanko me oikeesti tossa stadikalla? Tossa toisen puolella. Niin. Varmaan. Onks me siis stadikalla oikeesti? Tuossa stadikalla, joo. Jumalan kautta. Oho. Siis, missä me pelataan? Tossa 5v5 kenttä. Ei kun se, toissa oli isompi kenttä tässä takaa. Tää oli isompi, eikö ollut? Me pelataan 7v7. No siis sehän sopii ihan maailman mainiosti. Me pelataan tossa 7v7. Pelataan. Mut sit pelataan niinku 7v7. Siellä on hommetit näin. Here. Ehdota 6. Can we lower the amount of players? How many players? Sano, et meillä ei oo kellään nappiksi messissä. By the official UEFA rules. Koko peli alkaa 21 minuuttia sitten. Pelättää kiire alkaa. Mä just laskin, että varmaan puoli minuuttia mennä tähän. Mä laskin, että varmaan puoli minuuttia mennä tähän maaliin ja vie pallo takas keskiin. Pelin alkuun miinus 40 minuuttia, niin mennään tällä tavalla. Mastara, yeah, ice cold jää pala, yeah. Kyl sä näet ihan liikaa ne chiigaa, en voi enää tehdä täällä nara, yeah. Koko kortteli herää, niin paljon korvia tai gospeli kerää. Day one haterit koodaa, ne ei taho ongelmia enää, yeah. Jätetään staditaa, just niin luurikin jos ne siitä valittaa, ei. Kadotaan Copperfield magiaa, lompakos pari tonttuu Feliz Navidad. En taho chiigaa tili, vaan partsilla istuu ja sippaa gini. Kyllä sä tiedät, tää on real life, en mä skriptaa midi. Baby, mennään Rioon, pimeältä maailmalta piiloon. Shoppaan sul Valentino, poppaillaan Don Guerino. Aamusta iltaan tilataan kasas ja pulloja hotellihuoneeseen. Suoraan vuoteeseen, yeah. Baby, mennään Don Perignon, mä otan sama mi amor. Niin paljon sumuu, en enää tiedä missä on. Ei mitään ala hyllyt, se ei sovi imagoon. Toi nahka sun päällä, mä tuohon pianoon, yeah. Ja se sua pukee, en tarvi tulkki, et osan sua lukee. Klubil suoraan Emiliano Rioon ja yöpöydät raamattu piiloon. Heilulta sit, yeah. Heilulta sit, yeah. Rockabye baby, keinulta sit. Checkaa mun pulssii, jos en hengit, jos en hengit. Koska sä et sitä mul helpoksi tee, yeah. Sä saat mut hakko henkee, rocka mua vaihda genree. Voit sä tuplaa tän helteen. Me mennään Rioon, pimeältä maailmalta piiloon. Tän kasas ja pullo.
kamaa! Kamaa eikä tänään! Meillä teki melkein muoroa! Sairas! Let's go! Kentän säädön jälkeen. Me ollaan hävitty ulkomaille vielä koskaan! Huhhuh, mikä matsi. Onneksi pysty säästelemään, kun ei spurtanut yhtään, niin jalka ähjänä. Ja tiistai ollaan täydessä kunnossa, toivottavasti Tampereella. Ja ollaankin iso voitto, hyvä taistelu kaikilta. Alakilla. Tärkeä. Päivä oli muuten ihan farssi, niin voitto oli hyvä kruunaus tähän. Olisi voinut tehdä vähän enemmänkin maaleja, mutta vähän varoa jalkaa laukauksessa, niin ei ihan pysynyt matalana. Mutta tärkeä 2-1 voitto. Sitten hotellille suihkuun ja syömään ja tsemppäriin. Oh my god. Vaikin se. Joo. Hei, hei, hei. Pieni juorui, pieni juorui. Eiks Jaakalla ole Goldi? Onks sun Goldi? Siis tottakai. Nyt tulee legendaarinen huoneen esittely. No joo, tässä huone. 2 sänkyy, kise, suihku, vessa. 2 pistorasia. Aika hyvät maisemat kyllä ihan niinku oikeesti. No ei tässä kamerassa välttämättä näy, kun tässä on laajakuva. Mut joo, hyvä fiilis, koska mä olin rehellisesti 95% varmaan, että toi mun reisi ei kestä, mutta onneksi vastustaja ei ollut ihan niin kova, tai se, ketä vastaan mä pelasin aika paljon, se ei ollut niin hyvä, niin mä pystyin chillaan ja hölkkään, niin ei tarvinnut ottaa yhtään spurttia pelissä, pystyi vaan kävelemään oikeastaan koko peli. Eli tiistain. Tuohon saadaan vielä muutama kova pelaaja tiistain lisäksi, niin mä sanoin, että me annetaan noin tiistain samaa vastustajaa vastaan Tammelasi, voidetaan jollain 5 maalilla. Ja no tässä on illan maalintekijät. Mitä, onko viimeisiä sanoja pelistä? Minkäs tälle voi? Why always me? Siis paljon teki ihmeitä. Tulee kärrätä. Totta, koska tää oli kuuma, tai no ei nyt niin kuuma kuin paljon, mutta lämmin ilma. Me oltiin totuteltu sen nyt pari kuukautta, niin huomas, että niin kuin maali löysi. No ok, mulla oli kyllä joku pari muutakin paikkaa olisi voinut tehdä, mutta vähän tuli varattu reitti, niin vähän nousi sitten pallo. Joo. Ehkä vlogi loppuu tähän. Katsotaan, mennään syömään ja katsoa jumperin, niin jaksa ehkä kameran kaulle, mutta jos tää vlogi jatkuu, niin sit saa jostain jatkoilta, mutta ehkä vlogi loppuu tää, kiittyy, katsoit ja tilaa tää kanava ja tilaa kisen kanava kanssa, niin hyvää yötä.